Helvetti, älä vielä lopeta. Kyllä jaksaa, pitäisi jaksaa painaa vielä vittu. Viimeinen spinni, anna nyt. Ota kiinni se sieltä. Löytyy! Come on! Come on! 20 ja 10 spinniä. Peli jatkuu, bileet jatkuu. Tänään tehdään ravihistoriaa jätkät sitten. Noniin. Jumalauta. Mitä vittua, en tiedä. Mahdoton skripti. Vittu hei, missä? Perkele, nyt älä pelleile heikä. Nyt lopeta tän pelleilyn, saatana. Toi pitää saada kiinni. Siellä oli mestaruus oli niinku näin lähellä äsken. Jumalauta. Oot Profitilla jo vielä tämänkin jälkeen bonareet. Pari on jäljellä, mutta jotain tuhmaa vielä. Kiinnostaa. Nyt vetää aivan tyhjänä. 20 yksi perhanen jokke. Ota yksi kiinni. Kaiva nyt jos löytyy. Ai saatana on se. Mitä se on? Woohoo! 600! Come on! Let's fucking go! Boom! Vikalla jotain tuhmaa vielä. Ei tuu enempää. Tärkeet 24 senttiä. Ai, missä se on se porakone vittu? Come on! Let's go!